me keksittiin, että lähdetään Keski-Suomeen katsomaan mun sukulaisia. Minä on pitänyt ainakin 5 vuotta käydä siellä. Tämä meidän tilaisuus. Nyt mä en mitään muuta kuin mä haluaisin vaan lähteä Keski-Suomeen tulla takaisin kotiin sit kun talo on tyhjä. No Pekka tässä, hei. Aha. No kyllähän tässä vaiheessa joo. No joo, se oli siinä vähän, mitä se nyt tuli 11 jälkeen kentällä. Joo. Joo, ne on aika myöhäisiä. No. Se oli kyllä tosi mukava reissu joo. Oli joo. Ei oikein semmonen, miten mä sanoisin, niin ja sitten niin kuin mukava paikka. Mä ajattelin, että sinäkin olisit kyllä tykännyt semmoisesta paikasta, jossa on niin kuin tämmönen välimerellinen lämpö ja pieni kaupunki, ne vanhoja kävelykatuja ja joo, et ei se nyt niin turistinen paikka, se on kuitenkin Slovenia, jos sillä on tunnettu, että se on ja niillä juuri rannikkoa edes on. Me käytiin jopa kyllä rannikolla sitten, käytiin Kroatian puolella. Ei meillä itsellä, mutta siis sillä, joka oli meidän kutsunut, niin sillä oli. Se oli tämmösen niin kuin kaupungin gallerian pitäjä, että sitten tuota, oikein hyvät järjestelyt oli kyllä. No se oli sitten tuttu taiteilija, oli sitten poikaystävänsä luona, niin meillä oli hänen asunto, tämmönen yhden huoneen studioasunto käytössä, että se oli kyllä hyvin, ei ollut vaan siis tämän galleristin, niin. Joo, me laittiin niin omaa ruokaa ja sitten Tyyni sai siinä kaverinkin pihapiiristä oikein semmoisen mukavan tytön, että tyttö, semmoinen 9-vuotias Samantha. Oli siinä, että yksi muslimipoikakin tuli mukaan, mutta oli kyllä, joo, se viihtyi kyllä hyvin, että se heti niin kuin tutustui siihen vaan ja tota, ei nyt niin sanoja tarvitse.
Mitä ihmettä meillä on? Mikä? Mä en tunnista tätä biisiä. Reino laulaa karaokeissa. Tämä on tapahtunut nyt. Musta kuulosti ihan semmoisessa käpäinen. Ei, tänään on koneen webinaari. Mikä ihmeen webinaari? Mä oon ilmoittautunut. Oho. Ihan mahtavaa, että tää muistutti. Miten toi muka sitä muistutti? Kännykkä muistutti. Ai kännykkä muistutti. Sitten mä ajattelin, että Reinos käpäinen välillä. Mulle jotakin hyötyä on mun kännykästä. Se on sun kaverisi.